Oletko koskaan kuullut väitettä siitä, että 90% huippu-urheilusuorituksesta on mentaalista? Tai että kaikki valmennus olisi psyykkistä valmennusta? No mitä tämä sitten todellisuudessa tarkoittaa? Moi, mun nimi on Ökö Heikkala ja tämä on johdattu psyykkisen valmennuksen saloihin. Mä oon Lapin AMK liikunnanohjaaja, opiskelija ja toimin alppihiihdon parissa hiihdon opettajana ja valmentajakouluttajana. Ja nyt minkä takia on tässä, niin suoritan Haagahelian avoimen AMK:n psyykkisen valmennuksen kurssia. Ja nakki napsahti ja kurssitehtävää pitäisi tehdä. Ja ettei varmasti mennä siitä, mistä aita on matalin, niin 2x30 minuuttia psyykkisen valmennuksen tykitystä tällä osaamisella tulee nyt sitten tällaisena luentojen muodossa. Miten mä lähestyn tätä luentoa, niin mä oon yrittänyt nyt kerätä tässä materiaalia sillä tavalla kasaan, että tuosta niin kuin hillittömästä kirjakasasta plus sitten verkkomateriaalit, mitä mä olisin halunnut tietää jo ennen tätä kurssia, minkälaiset asiat mua olisi helpottanut mun omassa arjessani liikunnanohjaaja, opiskelijana ja alppihiihdon parissa. Jos mä pystyn tässä tämän matkan aikana herättämään kysymyksiä ja tukee vielä ehkä sunkin oppimista, niin sitä parempi. Ja mä oon aika vakuuttunut, että tämä vähintäänkin tukee mun oppimista. No kenelle tämä on suunniteltu, niin mä oon suunnitellut nämä luennot tämän ja ton seuraavan, mikä tulee tuossa vähän ajan päästä sitten erillisellä klipillä, niin liikunta-alan opiskelijoille ja ammattilaisille ensisijaisesti, eli mietin ihan omaa rooliini liikunnanohjaaja opiskelijana, niin mä mietin, että minkälaisia asioihin tämän kurssin teemoissa on nyt kohdannut ja mitä on jo tässä opiskelujen aikana käsitellyt ja miten ne ehkä linkittyisi toisiinsa, eli liikunta-alan opiskelijat ilman muuta. Mutta sitten ihan samalla tavalla ohjaajat ja valmentajat ja yleensäkin liikunta-alan parissa toimivat, jotka ei ole ehkä niin paljon psyykkisen valmennukseen vielä tutustunut, niin tämä on teille. Mutta ilman muuta myös sitten urheilu ja liikunnan parissa olevat vanhemmat, huoltajat ja seuraajat ja lajiliittojen ihmiset, niin tervetuloa mukaan. No, mikä tässä on nyt sitten tavoite mulla teidän suuntaan, niin on luoda tällainen jollakin tavalla järkevässä muodossa oleva psyykkisen valmennuksen johdanto. Niin kuin mä sanoin, materiaalia on paljon. Tuossa mulla on vieressä varmaan 4,5 kiloa kirjoja plus sitten tuntikaupalla nettimateriaalia. Sanon jo tässä vaiheessa, että en ole kaikkea käynyt läpi. Rajallinen aika, rajalliset kyvyt. Mutta mä oon yrittänyt löytää näistä nyt sitten semmoiset, mitä mä sanoisin, herkullisimmat asiat esille ja tiivistää ne semmoiseen muotoon, että niitä olisi mielenkiintoista käydä läpi. Ja ennen kaikkea tämä nyt varmaan antaa lähtökohdat sulle sitten omaan opiskeluun psyykkisen valmennuksen parissa. Eli antaa varmaan lähtökohtia ja se, että mitä tähän voisi liittyä ja sitä kautta sä pääset sitten syvemmälle aiheeseen. No juoni mulla on tässä sillä lailla, että tehtävä antoon, että 30 minuuttia pitää puhua. No se mä luulen, että varsinkin tässä ensimmäisellä luennolla, niin se ei tule ole ongelma. Eli varaa aikaa. Mä oon jakanut nämä luennot muutamaan pienempään osaan, eli yksi osa kerrallaan. Kaikki liittyy toisiinsa täältä ensimmäisestä luennosta toiselle luennolle, mutta toki tietysti sitten kun sä YouTuben kautta tätä kuuntelet, niin paina spacea ja ota kahvitauko sitten siinä vaiheessa, kun tuntuu siltä. Tämä ensimmäinen luento on ilman muuta, tämä on enemmän mitä, eli mistä tässä asiassa on kyse, mitä psyykkiset taidot, mitä psyykkinen valmentautuminen, mitä motivaatio ehkä on. Ja tuossa toisessa mennään sitten vähän syvemmälle sitten niihin keinoihin, eli millä tavalla niitä harjoitellaan. Eli ensimmäinen on mitä ja toinen on, että miten. Sanoisin kuitenkin, että kuuntele molemmat. Eli nyt jos jostakin syystä sitten vaan ajattelet tässä vaiheessa, että mäpä menen suoraan noihin työvälineisiin, niin pysy mukana. Tästä tulee ihan mielenkiintoinen setti.
Ja sanottakoon nyt vielä, että nyt olen ensimmäisen vuoden liikunnanohjaaja opiskelija, eikä varsinaisesti mitään psyykkisen valmennuksen koulutusta muuta kuin nyt viime viikolla palautin lasten ja nuorten erikoispiirteiden psyykkisen valmennuksen kurssi. Eli 2% on ehkä takana, jos kurssit menee läpi. Eli missään tapauksessa nyt mä en ole mikään auktoriteetti tällä alalla. Mä nostan lähteistä mahdollisimman paljon ja olen pyrkinyt tuomaan esille, että mistä nämä mun ajatukset on, mitkä on mun ajatuksia. Mä pyrin sanoa, että ne on mun ajatuksia, mutta olkaa lähdekriittisiä sitten sen suhteen, mitä mä täällä sanon. No mitkä ne lähteet on, niin ilman muuta HPA Ilkka on tehnyt, en edes tiedä kuinka monta tuntia psyykkisen valmennuksen materiaalia, luentoja, kiitoksia Ilkka siitä, mielenkiintoisia luentoja. Mukavasti kesä mennyt niitä kuunnellessa. Mutta sitten myös urheilupsykologian perusteet-kirja, joka on tuolla ylhäällä sinikantinen. Sitten on tällainen oikein kunnon järkälle kuin Foundations of Sport, Exercise and Psychology. Tämä on 4. painos, mikä mulla oli. En lukenut ihan hirveästi tämän kurssin yhteydessä, mutta muutamia juttuja siellä tuli. Vaikutti kyllä mielenkiintoiselta, että sitten jos ketä kiinnostaa, niin se on hyvä juttu. Psyykkinen vahvuus, Liukkosen kirja, kevyt, helppo, lukunen, ei ole hirveän iso, mielenkiintoinen. En käyttänyt hirveästi itse asiassa tässä, muutamia yksittäisiä juttuja nostin, mutta nämä on mun lähteet, nämä löytyy melkein mistä vaan. Ja mitä muutama on yrittänyt käyttää tässä sitten niin lähteenä, niin mä pyrin tuomaan esille sitten, että mistä mun väitteet on peräisin. Eli kahdessa osassa mennään. Eli ensimmäinen on enemmän tähän psyykkiseen valmentautumiseen ja mitä se on. Ja toinen osa on sitten enemmän sitä, että mitä ne psyykkisten taitojen harjoittelut on. Se on sitten erillinen klippi. Niin, nähdään sitten siellä. Mutta mennään tähän psyykkiseen valmentautumiseen. Eli mistä nyt urheilutoiminnassa, mihin tämä liittyy? En ole kovin montaa viikkoa liikunnanohjaajaksikaan opiskellut, että tämä kuva ei olisi tavalla tai toisella tullut esille, eli suomalainen valmennusosaamisen malli. Tähän lähtee siitä, että minkälaisessa toimintaympäristössä urheilija ja valmentaja toimii ja millä tavalla me voidaan sitten tähän urheilijapuoleen vaikuttaa. Siellä on ihmisenä kasvu, itsensä kehittämisen taidot, urheilijana kehittymät ja kuulumisen tunne. Mutta tähän on myös huomioitu valmentajan osaamistarpeet, eli mitä valmentajalla pitää olla omassa osaamisrepussaan, että hän pystyy tukemaan tätä urheilijan toimintaa. Ja en ollut aikaisemmin, vaikka on tätäkin kuvia jo paljon katsonut, ja tästäkin on tehty tällainen, että mitä nämä todellisuudessa sitten on, niin en ole tästä kulmasta aikaisemmin katsonut. Mä hyvin nopealla ajatuksella nostin punaisella tuolta, mitkä enemmän tai vähemmän liittyy nyt psyykkiseen valmennukseen. Eli aika merkittävä osa, jos ei suoranaisesti, niin ainakin välillisesti tämän kurssin materiaalia, mitä tässä luennollakin tulee esille, niin liittyy psyykkiseen valmennukseen. Ja tämän takia tämä onkin tosi tärkeä juttu. Eli jos puhutaan siitä, että 90% huippu-urheilusta on psyykkistä, en tiedä lähdettä, ja se tuntuu, että sekin prosenttimäärä heittelee aika paljon. Mutta pointti on kuitenkin se, että kaikki toiminta niin kuin lähtee psyykkisistä asioista ja psyykkisellä harjoittelulla on tosi iso merkitys urheilun ja liikunnan kannalta. Ja tämä on hyvä tiedosta. Mutta ihan samalla tavalla myös sit siellä valmentajapuolella. Punaisella on taas korostettu ne, mitkä on vähintäänkin auttavasti psyykkisen valmennuksen asioita. Ja sama homma. Jotta se valmentaja voi vuorovaikutuksessa urheilijan kanssa toimia, niin nämä jutut pitää olla hanskassa. No, mistä näkökulmasta tätä luentoa on nyt sitten tehty, niin ei puhtaasti urheilijan eikä puhtaasti valmentajan näkökulmasta yleensäkin, vaan psyykkisen valmentautumisen ja valmentamisen näkökulmasta. Sun tehtävä on sitten miettiä omia tavoitteita, omia toimintaa, omaa toimintaympäristöä ja roolia, että mitä kautta, ootko sä enemmän urheilija, ootko sä enemmän valmentaja vai kouluttaja vai tuetko sä organisaatiossa tätä, mutta kaikesta huolimatta urheilijahan meillä on aina keskiössä. Urheilija tai liikkuvat lapset tai liikkuvat ihmiset, niin samat asiat pätee kaikki. Tärkeä asia.
Mitä meillä on osaamistavoitteita, niin mä haluaisin, että sä pystyt tämän luennon jälkeen kertomaan, että mitä psyykkisillä taidoilla tarkoitetaan, mistä psyykkinen valmentautuminen kaiken kaikkiaan koostuu ja mikä on motivaatioilmaston merkitys urheilijan valmennuksessa. Näihin palataan tuossa puolen tunnin päästä sitten. Ja tämä on se meidän runko, eli niin kuin sanoin, että neljässä osassa mennään ja paina space ja käy keittämään kahvit sit siinä vaiheessa, kun rupeaa tuntuu siltä, että nyt menee yli hilse. Ja nyt jos katsot yksinään tätä videoa, niin kirjoita vaikka paperilapulle ylös ja paina spacea taas, ota tauko, mutta mieti vähän aikaa näitä reflektiivisiä kysymyksiä ja ennen kaikkea kirjoita tavoitteesi ylös paperille. Me palataan tähän nyt sitten tuolla luennon loppupuolella. Ja nyt jos olette porukalla tai parin kanssa, niin pikku tauko ja jutelkaa vähän, että mikä teidän käsitys psyykkisestä valmennuksesta on tällä hetkellä. Ja sitten lähdetään hommiin. Eli psyykkiset taidot on meillä ensimmäisenä tässä agendalla. Eli mitä on psyykkiset taidot? Psyykkisillä taidoilla viitataan psykologisiin prosesseihin, joita me ihmiset inhimillisessä toiminnassa tarvitaan tehtävän suorittamiseen. Eli mitä meissä tapahtuu täällä sisällä, että me saadaan jotakin aikaiseksi. Ne on psykologisia ominaisuuksia ilman muuta ja nähdään suhteellisen pysyvänä asiana meissä ihmisissä ja on todella monimutkaisia. Mutta nyt se, mikä on tärkeä asia, niin psyykkisiä taitoja ihan samalla tavalla kuin psykomotorisia taitoja, liikuntataitoja yleensäkin, niin voidaan harjoitella. Ja miten tämä harjoittelu tulisi nähdä, niin se on päämäärä tietysti ja pitkäjänteinen prosessi, eli me ei yhdellä psykiatrilla käynnillä ja kikoilla mantroilla ja enkelikristalleilla pystyä psyykkisiä taitoja kehittämään tai psyykkisiä ongelmia ratkaisemaan. Se on harjoittelu ihan samalla tavalla kuin kaikki muukin harjoittelu on. Tavoite on se, että urheilijan ne voimavarat saadaan parhaalla mahdollisella tavalla käyttöön niin harjoittelu- kuin kilpailutilanteessakin. Ja tuossa esseitä kirjoittaessa tai oppimispäiväkirjaa kirjoittaessa pohdin myös sitäkin aika paljon ja sitten vielä siinä, että ei se nyt ole poikkeus, että menestynyt kilpaurheilija on sitten siviilielämässäänkin menestynyt tai voi hyvin. Eli ihan samoja taitoja voidaan käyttää muuallakin, niin uran aikana kuin sitten uran jälkeenkin. No, tämä on motorisen suorituskyvyn kuvio, mutta otin tämän esille ihan nyt sen takia, että suorituskyky yleensä nähdään kolme asian summana. Eli meillä on yksilö, eli sinä, joka teet, mitä teet, ja vaikka jongleeraat tennispalloja, se on se sun tehtävä. Ja ympäristö on sitten se, missä sä teet. Eli helppo homma, 8 jongleeri, tennispallon jongleeraaminen on helppo juttu, mutta sitten siinä vaiheessa, kun viedään se vaikka purjelaivan kannelle myrskyssä, ympäristö muuttuu huomattavasti, niin myös se sun suorituskyky muuttuu. Eli yksilön ympäristö ja tehtävän tavallaan vuorovaikutuksessa on meidän suorituskyky. No nyt näette tuolla yksilön sisällä on toinen kolmio, eli mitä se yksilön sisällä sitten tapahtuu. Ja se näyttää tältä. Eli se mitä me ajatellaan, mitä me koetaan ja miten meidän fysiologia toimii, niin se vaikuttaa sitten siihen, että minkälainen se yksilö on. Eli minkälainen minä olen, minkälainen sinä olet, minkälainen Ville on. Ja nyt sitten urheilupsykologian kannalta niin ympäristö tuo omat paineensa tähän tehtävään. Eli nyt vaikka sitten se tennispallojen jongleeraaminen purjelaivan kannella, niin ei välttämättä sinällään ole ongelma, mutta sitten jos siinä on yleisöä katsemassa tai sinulla on veto päällä, niin ne vaikuttaa suoraan siihen ajatteluun, joka vaikuttaa sitten siihen sinun tunnetilaan, joka voi vaikuttaa sitten siihen, että kädet alkaakin täristä, ääni alkaa täriseen tai mitä vaan. Ja se sun suorituskyky ei olekaan enää sitten niin helppo ja rento. Eli
mitä meidän ajattelu tekee, vaikuttaa meidän emotioihin, vaikuttaa meidän fysiologiaan, mutta tämä ei ole ketju. Eli tämä menee moneen suuntaan. Eli ajattelu myös voi vaikuttaa ehkä nopeammin tuon emotioiden kautta tuohon fysiologiaan, mutta fysiologia myös vaikuttaa ajatteluun. Eli kun sä alat väsymään, sä rupeat miettimään, huomaat, että nyt rupeaa reisissä hapottaa, kun oot vaikka kilpajuokset, niin se tuo taas sitten ajatteluun muutoksia, joka tuo taas sitten emotioihin muutoksia. Eli nämä kaikki on keskenään yhteydessä, ja ne vaikuttaa sitten siihen suoritukseen. Ja tämä on nyt se, minkä takia me psyykkistä valmennusta tehdään. Eli tähän kolmioon me pyritään vaikuttamaan. No mitä ne psyykkiset taidot on, niin kuin sanoin, että lähteet on paljon. Hieman oli ehkä epäselvä mullekin aluksi, että mitä nämä psyykkiset taidot on. Joo, kaikkihan nämä sanoina on tuttuja meille, ja ei siinä mitään. Crespo Liukkonen ja sitten tuossa oli vielä tuossa Foundations of Sport and Exercise Psychology-kirjassa, hirveä nimi, hirviä, niin oli vielä vähän eri versioita. Tämä Crespo on aika yleisesti hyväksytty Suomessa, tai tuntuu olevan. Ja tuossa toisella luennolla lähestytään sitten psyykkisiä taitoja niiden kautta vähän tarkemmin. Mutta nämä on niitä psyykkisiä tavallaan ominaisuuksia, piirteitä, joita meissä on, jotka vaikuttaa sitten siihen, että miten me toimitaan eri tilanteissa. Ja HPA Ilkka tosiaan Haagan luennoilla nosti vielä tällaisia esille kuin itseluottamus, sisäinen motivaatio, pitkäjänteisyys, periksi antamattomuus, stressin sieto ja säätely. Eli nämä oli tämmöisiä yleisesti hyväksyttyjä lajissa kuin lajissa. Eli nämä psyykkiset taidot on riippuvaisia taas sit siitä tehtävästä, siitä yksilöstä, mutta on joitakin tällaisia yleisesti hyväksyttyjä, universaaleja, hyviä juttuja, jotka vaikuttaa siihen psyykkiseen toimintaan. Mutta tästä nyt ehkä toi Crespo kannattaa laittaa mieleen. Me palataan kakkosluennolla siihen sitten vähän tarkemmin. No yleisesti niin kuin sanoin, että nämä on universaaleja juttuja. Nämä mun psyykkiset taidot ei vain ja ainoastaan toimi alppihiihdossa. Mä käytän niitä samoja psyykkisiä taitoja tehdessäni Haagahelian avoimen psyykkisen valmennuksen luentoja. Eli samat taidot käy monessa eri kontekstissa. Ja harjoittelu ja harjoittautumisella me voidaan tukea tätä näiden psyykkisen taitojen kehittämistä. Eli tämä, niin kuin sanottu, niin turhaahan me treenataan, jos sillä treenaamisella ei ole mitään hyötyä. Eli tämä on nyt niin kuin hyvä tiedosta. No mikä pitää huomioida sitten, niin millä tavalla me toimitaan eri ikäisten kanssa, niin vaikuttaa sitten siihen, että mitkä heidän tavallaan kognitiiviset kyvyt on. Eli 2-vuotiaan lapsen kanssa ei voi tehdä samanlaisia asioita kuin 6-vuotiaan lapsen kanssa, kuin 12-vuotiaan lapsen kanssa, kuin 16-vuotiaan tai sitten aikuisen. Eli toimintatavat on erilaiset eri ikäluokassa, ja tähän vaikuttaa ihan sen lapsen niin kuin fyysinen kehitys, mutta nimenomaan sitten myös se kognitiivinen kehitys. Ja lasten kohdalla varsinkin niin nämä interventiot, eli kun me puututaan johonkin tapaukseen tai lähdetään harjoittelemaan, ne on enemmän kokonaisvaltaisempia kuin sitten ehkä jollakin aikuisurheilijalla voi olla jotain yksittäisiä harjoitteita, yksittäisiä tekniikoita, jotka voi auttaa niiden psyykkisten taitojen harjoittelussa. Mutta lasten kanssa niin yleisestikin niin se ympäristö, missä lapsi toimii, on se niin kuin tapa, millä lasten toimintaa vaikutetaan. Vanhemmilla urheilijoilla sitten on ehkä spesifimmät harjoitteet. Ja niin kuin sanoin, niin kyse ei ole nyt siitä, että psyykkinen valmennus ja harjoittelu ei ole sitä, että me opetellaan niitä erilaisia mantroja ja yksittäisiä kikkoja, vaan se on pitkäjänteinen prosessi, jossa se tilanne, yksilö ja se koko harjoitteluprosessi huomioidaan, että oikeasti saadaan yksilöllistä harjoittelua ihan niin kuin harjoittelu yleensäkin. Ja näissä psyykkisissä taidoissa on sellainen huomio, että me pyritään vahvistamaan niitä henkisiä resursseja, joita urheilija niin kuin tarvitsee siinä ympäristössä, jossa hän toimii. Ja tämän takia se onkin sitten, että kun me jokainen ollaan erilaisia, niin
mulla on erilaiset psyykkiset taidojen harjoitteluasiat kuin jollakin toisella. Eli yksilöllisyys on tässä keskiössä. No mitä se psyykkinen valmentautuminen sitten kaiken kaikkiaan kattaa? Niin psyykkinen valmentautuminen tarkoittaa sitä, että millä me näitä prosesseja, joista äsken puhuttiin, niitä taitoja ja sitä kolmioa, niin miten me voidaan harjoitella sitä. Eli ne on prosesseja ja tekniikoita, joilla urheilija niitä taitoja pyritään kehittämään. Ja tämä kognitio, emotio, fysiologia, muistat sen, se on se kolmio, niin siihen pyritään pureutumaan. Ja meillähän tapahtuu paljon tiedostamattomalla puolella asioita, joka nousee tai on nousematta tiedostetun toiminnan puolelle. Ja nyt sitten näillä harjoitteluilla pyritään iskeen sit siihen, että mitä sieltä tiedostamattomalta puolelta, mitä me voitaisiin nostaa sille tiedostetulle puolelle. Okei, aina kun minä pidän luentoa, niin minä käyttäydyn näin. Mistä se johtuu, ja se on pitkä prosessi, mutta se, että se ensimmäinen juttu on se, että me tiedostetaan, mitä tapahtuu, jonka jälkeen me aletaan käsittelemään näitä asioita. Sitten tietysti, jos on isompia ongelmia, niin sitten vaaditaan vähän enemmän ammattiapua. Mä palaan hetken päästä sitten siihen, mutta tämän prosessin, sen kolmion niihin tavallaan väleihin me pyritään psyykkisellä valmentautumisella iskemään. Ja urheilupsykologia sitten, tämä on ihan mielenkiintoinen, tämä liittyy aika paljon myös sitten kasvatuspsykologiaan ja liikuntapsykologiaan, että millä tavalla se lähestyy psyykkistä valmennusta tai yleensäkin tätä ihmisten toimintaa. Eli kaksi tavoitetta. Yksi on ymmärtää psykologisten tekijöiden merkitys fyysisen tai motorisen suorituksen. Eli mitä siellä pääkopassa tapahtuu tai ei tapahdu, kun sä teet jotain motorista suoritusta. Eli minkälaisia asioita siellä tekijässä tapahtuu ennen kuin liike tapahtuu. Tuossa mun kevään taideoppimisen, motoristen taitojen oppimisen kurssilla kaikki tietää sanon, että liike lähtee lantiosta tai joissakin lajeissa sanotaan, että liike lähtee nilkasta. No todellisuudessa liike lähtee havainnosta. Tämä on Sami Kalajan juttu. Eli tuolla päässä tapahtuu jotain ennen kuin yhtään mitään tapahtuu kropassa. Ja me tietyllä tavalla, vaikka tuo nyt on ehkä vähän tämmöinen psykomotorinen esimerkki, niin aina kun me tehdään jotain, nyt tällä hetkelläkin mä napsuttelen kynää tässä kädessä, niin aina kun me tehdään jotain, niin tämäkin tiedostettu tai ei, niin tämä kynä liikkuu koko ajan mun kädessä ja se saa käskyn jostakin ja se tulee tuolta sisältä. Nämä on niitä, mihin pyritään psykologialla puuttumaan. No toinen on sitten se, että etenkin lapsilla ja lasten kehityksen kohdalla, niin mitä liikunta ja urheilu, mitä se tekee psyykkisen kehitykseen ja terveyteen ja hyvinvointiin? Eli tullaan ulkoa sisälle päin. Eli mitä tapahtuu siinä yksilössä, ihmisessä, kun hän harrastaa liikuntaa, kun hän harrastaa näin ja näin paljon liikuntaa, tämän tasoista liikuntaa, ryhmässä tai ei-ryhmässä, mukavassa ryhmässä, ei-mukavassa ryhmässä, ja tällä on ihan selkeitä vaikutuksia sitten sen ihmisen kehitykseen. Ja tuossa itse asiassa urheilupsykologiakirjassa oli ihan mielenkiintoinen nosto sit siitä, että toki tutkimustyötä tehdään ja siellä on oma-alan ammattilaiset ja sitten on valmennustyötä tekevät, on ikään kuin se käytäntö. Kumpikaan ei toisiaan poissulkevia, eli tutkimustyötä tarvitaan, mutta se ongelma tietysti siinä on se, että se on tieteellisesti validi, niin ei voida vetää kovin mutkat suoreksi mustavalkoisia johtopäätöksiä. Se vie aikaa, että me saadaan sen käytäntöön. Mutta se taas pitää tiedostaa, että jos yksittäisellä valmentajalla on joku yksi hyvä kikka, joka on toiminut, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että se on tieteellisesti tutkittua faktaa ja että se toimii kaikilla. Kumpikaan ei toistaan tärkeämpi, mutta varmasti molempia tarvitaan. Ja nyt itse asiassa huomasin just tuossa, kun kävin taas näitä slaideja rakenteli, että kuinka paljon nyt tälläkin hetkellä, vaikka nyt sitten jos Sami Kalajan blogia luette tai mitä vaan, niin miten paljon kuitenkin liikunnassa
on nämä psykologiset asiat. Vaikka ne ei ole ehkä tietoisesti, niistä ei puhuta psykologisina asioina, mutta motivaatioasiat ja kaikki, minkälaista on hyvä oppiminen. Nämä on kaikki urheilupsykologia, ne tulee psykologian tavallaan puolelta. Tämä on hyvä asia, että ne on meillä olemassa ja käytössä. Ja niin kuin sanoin, tässä on nyt tämmöinen neljäs tiiliskivi, kun liikuntapedagogiikka, tuossa keväällä liikuntapedagogiikan kurssia tentinkin tämän, mutta ei ihan hirveästi ehtinyt silloin lukea. Nyt muutaman kappaleen luin tuosta ihan niin kuin vartavasti tätä varten. Kappaleet 11, 12, 13 nyt liikunnanohjaaja-opiskelijat, jotka kuuntelee tätä, niin siellä on mun mielestä hyvin tiivistetty näistä liikunnan vaikutuksista nimenomaan nyt tähän niin kuin tunne-elämän puolelle ja sitten hyvinvointiin ja ihan sitten koulumenestykseen, kognitiivisen kehittymiseen. Suosittelen lukemaan, ei kestä kauaa, mutta ihan sama homma kuin tuossa edellisessä diassa oli se, että me puhutaan urheilupsykologisesta ja urheilusta, niin liikuntapedagogiikka tietysti tarkkailee enemmän sit sitä, että minkälaista on ihan yleisesti lasten kasvattaminen. Ja ehkä jos mietitään ihan noit vaikka olympiakomitean matskujakin, niin ei ole huippu-urheilevia lapsia, vaan on vaan lapsuusvaihe, jossa enemmän tai vähemmän kaikilla kansalaisilla pitäisi olla samanlainen näkemys. Lukekaa, tämä oli ihan mielenkiintoinen. Ja hyvät tiivistelmät lopussakin, niin suosittelen. Liittyy aiheeseen. No mitkä nyt sitten ne valmennuspsykologian osa-alueet on? Ja nyt lähestytään vähän näiden tavoitteiden, menetelmien, kuka toteuttaa sen ja millä tavalla arvioidaan tätä toimintaa. Ja tässä on kolme isompaa luokkaa, joista kaksi on semmoista, mitkä ehkä nyt tätä kuulijakuntaa kuunnistaa ja kiinnostaa. Eli ensimmäinen, ja mä ehkä sanoisin jopa, että merkittävin kohta on psyykkistä hyvinvointia tukeva valmennus. Eli tällä tarkoitetaan ihan sitä arkivalmennusta, sitä toimintaympäristöhallintaa, sitä niin kuin perusvalmennusta, mitä tapahtuu, jossa ei välttämättä sinällään treenata psyykkisiä taitoja, mutta se ilmapiiri on sellainen, että siinä psyykkiset taidot kehittyvät. Ja joka poikkeaa sit aika paljon sit siitä toisesta, joka on näiden nimenomaan psyykkisten tekniikoiden harjoittelu. Mitkä ne menetelmät tässä on, niin on nimenomaan se tavallaan innostava ja turvallisen oppimisilmapiirin luominen ja harjoitteluilmapiirin luominen. Ketkä tästä on vastuussa? No ohjaajat, valmentajat, mutta tietysti urheilijat itsekin. Ja nyt kaikki vanhemmat, jotka kuuntelee tätä, niin tietää, että vaikka vanhemmat ei välttämättä ole niistä treeneissä vastuussa, niin se tavallaan vanhempien rooli siinä siellä kotona ja kun kuljetetaan ja kuskataan lasta treeneihin, vanhemmat vaikuttaa todella paljon sit siihen, että minkälainen se ilmapiiri sillä lapsella on. Ja valmentaja voi tehdä ihan mitä vaan siellä rinteessä, nyt tälle alppihiihtäjänä tai salilla tai hallilla tai kentällä. Mutta jos se ilmapiiri muuten on sit kotona huono eikä tue semmoista psyykkistä hyvinvointia, niin ei sen välttämättä tunnilla tai kahdella viikossa tai vaikka jos päivässäkin, niin se valmentaja pystyy hirveästi tekemään. Eli psyykkistä hyvinvointia tukeva valmennus on ihan ensimmäinen juttu, josta lähdetään. Ei tarvitse nostaa framille sitä psyykkisen kehittymistä, mutta se pitää olla tiedossa. Se pitää olla ohjaajalla, valmentajalla tiedossa siellä taustalla. Tämä on muun muassa se syy, minkä takia liikunnanopettajat on pedagogisesti päteviä, eikä vaan ihan ketä sattuu otettu koripalloa pomputta. No sitten toinen juttu on psyykkisten taitojen opettaminen. Eli tällä tarkoitetaan nimenomaan tämmöisiä tekniikoita, selkeitä harjoitteita, selkeämpiä juttuja, jolloin niitä psyykkisiä taitoja pyritään opettamaan ja kehittämään. Ja jälleen kerran valmentajat, psyykkiset valmentajat on ja oman sen alan asiantuntijat on vastuussa tästä näin, tietysti myös urheilijat. Ja mitä pidemmälle uralla mennään, niin sitä tärkeämmäksi nämä myös tulee.
mutta ei ole hyötyä psyykkisen taitojen harjoittelusta, jos tämä ympäristö ei ole kunnossa. Eli mitä aikaisemmin mainitsin siitä, että ei ole kikkoja, niin tämä on tarpeeton, jos se ympäristö kaiken kaikkiaan muuten ei tue semmoista hyvinvoivaa valmennusta. Mutta molemmat on tärkeitä. Ja kakkososassa, kakkosluennolla, niin mennään vähän tarkemmin sitten tuo. Ja kolmas juttu on sitten ongelmien hoito, eli nyt ruvetaan puhumaan sitten ihan psykologista, psykoterapeutista. Tässä on, siellä on varmaan muitakin, mutta tämä oli nyt ketkä nousi tässä kuvassa esille. Mutta kaiken kaikkiaan niin kuin laillistetut ihmiset, jotka on nimenomaan niin kuin ongelmien hoidossa. Ja itsellä on pikkusen kokemusta näistä asioista, ja ehkä se, minkä sanoisin tässä yhteydessä, niin on se, että niiden ongelmienkin tunnistaminen voi olla maalikolle haastavaa, joten niin kuin se ei yleensä haittaa hirveästi, että juttelee ja ottaa vähän ammattilaisten kanssa selville, että tämmöisiä ongelmia on minun urheilijalla tai minulla tai vaan, ja sitten he kyllä osaa sanoa sitten, tarviiko se jatkohoitoa vai mistä on kyse. Poikkeaa kuitenkin selkeästi näistä kahdesta muusta. Eli ammattilaisten jutut on ammattilaisten juttuja, ja sitten tämä psyykkisten taitojen ja psyykkinen valmennus kaiken kaikkiaan niin on sitten vähän eri juttu. Sanoisin nyt tähän ongelmien hoitoon vaan, että ihan samalla tavalla kuin lääkärissäkin voi käydä ihan normaali tarkastuksellakin, niin näitäkin juttuja kannattaa seurailla. Enkä nyt maalaa piruja seiniin. No sitten viimeinen juttu, motivaatio. Tämä nyt on sitten iso ja herkullinen aihe, niin kuin nämä aikaisemmat ei olisi. Ja mä oon pyrkinyt tuomaan tähän nyt esille motivaatiosta sellaisia, mitkä nyt on ehkä yleisimmät ja tärkeimmät havainnot motivaation kaiken kaikkiaan. Tätä kuvaa ei tarvi säikähtää. Mä kerron vähän, että mistä tässä on kyse. Tämä ei ole tenttikysymys, mutta puhutaan sisäisestä ja ulkoista motivaatiosta. Ja sisäistä ja ulkoista motivaatio vähän heitellään niin kuin kirjallisuudessakin. Ja nyt taas korostan, että en nyt ole oikeasti tämän alan ihan superammattilainen, mutta mitä olen lukenut, niin ihan tässä viimeisen parin vuoden aikana mulle on tullut yllätyksenä, että sisäisestä ja ulkoisesta motivaatiostakin saadaan tämmöinen häkkyrä piirretty. Ja otetaan nyt vaikka imurointi sit esimerkiksi, niin amotivaatiolla yleensä tarkoitetaan sitä, että kun sä oot kantanut sen just ennen joulusiivouksia imurin keittiön lattialla ja merkkinä siitä, että nyt pitäisi imuroida, amotivaatio on se tunne, on se motivaation taso, joka sinussa on, kun sä viikon kävelet sen imurin yli, eikä vaan kiinnosta yksinkertaisesti imuroida. Sitäkin löytyy. Eli ihan se on tietoista tietoista toimintaa olla tekemättä jotakin. No ulkoinen motivaatio, ja tämä oli nyt mulle mielenkiintoinen asia tässä viime aikoina, kun tätä on lukenut, että ulkoinen motivaatiokin ei ole vain ulkoinen, vaan sitäkin on jaettu neljään eri tasoon. Ja mitä enemmän me mennään tänne oikealle, niin sitä enemmän me mennään sinne sisäisen motivaation puolelle, eli sinne minusta lähteviin asioihin. Ja nyt sitten, jos se imuri on edelleenkin siinä olohuoneen lattialla, ja jos on semmoinen tilanne, että satut asumaan jonkun kanssa, niin mä en tiedä, onko se välttämättä viikkoakaan siinä, mutta jossain vaiheessa todennäköisesti, jos sinulla on amotivaatiota, niin jollakin toisella ei ole. Sieltä saattaa alkaa tulla semmoista ulkoista säätelyä sinun toimintaan siitä, että pitäisikö tuo imuri nostaa tosta ja pitäisikö sille tehdäkin ehkä jotakin. Ja pikkuhiljaa ja sieltä tulee pakkoja tai sitten sitä ruvetaan ehkä vähän lahjomaan. Sitten se itsekin huomaa, että pitäähän tässähän joulu lähestyy, pitääpä nyt oikeastikin alkaa imuroimaan. Ja no itse asiassa tämähän onkin aika kivaa ja onpa kivaa, kun saa nyt sitten imuroitua jouluksi. Ja sisäinen säätely, sisäinen motivaatio parhaimmillaan on sitten sitä, että oli kesä tai joulu,
maanantai tai perjantai, niin sä imuroit ihan sen takia vaan, että se imurointi on kivaa ja sä koet nauttivasi siitä. Eli motivaatiokin menee skaalalla ulkoisesta tai ammotivaatiosta ulkoisen motivaation kautta sisäisen motivaation. Välttämättä ei ole niinkään, että joku on parempi kuin toinen. Ehkä. Mutta sisäisessä motivaatiossa on kuitenkin selkeät hyödyt ennen kaikkea niin kuin pitkäjänteisen toiminnan kannalta ja nimenomaan niin kuin sitoutumiseen urheilulajiin. Tai ja tätä me kuitenkin pyritään nykyään liikunnassa ja urheilussa tukemaan, no itse asiassa työelämässäkin, eli että miten me saataisiin sitä sisäistä motivaatiota tuettu. Mutta niin kuin ihan normaali tilanteissakin eihän me aina olla kaikkein sisäisesti motivoituneita, eli käydään lenkillä ja sitten kun et pitäisi lähteä lenkille, kun en ole pitkään aikaan treenannut, niin ei se välttämättä ole sisäistä motivaatiota, mutta olenpa kuitenkin lähtenyt. Ja sitten se ehkä siellä lenkin aikana voi alkaa tuntua siltä, että no tähän itse asiassa onkin aika kiva. Ja tässä nyt näkyykin itse vähän, että kuka se aiheuttaja on, persoona, eli kun ei ole motivaatio, niin ei ole motivaatio, mutta se paine voi tulla ulkoa, menee pikkuhiljaa enemmän ja enemmän sisälle. Ja päätyy sitten sinne siihen sisäiseen motivaatioon itsemääräytymiseen. Ja nyt tässä oli tämä trendisana, itsemääräämisteoria. Jos joku ei ole liikunta-alalla tästä kuullut, niin ei ole ollut pitkään liikunta-alalla. Eli nyt liikunnanohjaaja-opiskelijatkin, jos olette ensimmäisen vuoden ihmisiä, niin korvat höröille. Tesin ja Ryanin itsemääräämisteoria on tällä hetkellä varmaan ehkä yksi trendikkäimmistä liikuntapuolella ainakin, joka perustuu koettuun pätevyyteen, koettuun autonomiaan ja sosiaaliseen yhteenkuuluvaan. Nämä lasketaan psykologisiksi perustarpeiksi, jotka meissä kaikissa on. Koettu pätevyys tarkoittaa sitä, että minä koen, että minä onnistun, opin ja oivallan jossakin minulle merkityksellisessä asiassa. Eli nyt sitten vaikka se imurointi, niin vaikka mä tekisin sitä kuinka hienosti, mutta jos se ei ole minulle tärkeä asia, niin pätevyyden kokemus, onnistumisen kokemukset ei ole välttämättä niin korkeita. Mutta sitten kun mä teen jotain sellaista, joka on oikeasti minulle merkityksellistä, vaikka pidän webinaariluentoa itsemääräämisteoriasta, ja jos tämä onnistuu, niin minä koen pätevyyttä siitä, että olenpa pitänyt hyvän luennon tai sai hyvää palautetta tai näin. Eli pätevyyden kokemus tulee siitä, että minä onnistun minulle merkityksellisissä asioissa. Ja se lähtee minusta itsestä. Eli täysin kokemusperäinen asia, ei tarvitse vertailua. Toki vertailu voi myös sitten tappaa sen. Eli vaikka minä pitäisin kuinka hyvän luennon tai vaikka minä tekisin mitä, mutta kun mä rupean vertailemaan sitten johonkin, vaikka Desi ja Raija, niin mun yksittäiset luennot ei ole mitään siihen tutkimukseen verrattuna, vaikka mitä he tekevät. Eli pyritään olemaan siellä oman toiminnan tarkastelussa ja vähän päästä palaankin siihen, että miten me tuetaan tuota. Koettu autonomia. Eli tarkoittaa sitä, että miten paljon minulla on valinnanvapautta asioiden suhteen ja jälleen kerran se imuri siinä keittiön lattialla, niin jos sulla on vapaus valita, niin se on todennäköisempää, että se lähtee sisältä sit se motivaatio sinulla kuin sit se, että jos yksinkertaisesti niitä valinnanvapauksia on rajoitettu tai jos se tulee ulkopuolelta se pakko. Autonomia nyt, mitä on tässä viime aikoina Desiraja, niin muihin kursseihin liittyen pyöritellyt, niin on ehkä nyt sitten ehkä väärin ymmärretyin ehkä aliarvostuin jollakin tavalla heidän mukaan muiden tieteenalojen puolelta ja muiden psykologioiden puolelta. Joka tapauksessa autonomia ei tarkoita sitä, että mä olen riippumaton toisesta ihmistä. Autonomia tarkoittaa vaan sitä, että mä olen tehnyt sen valinnan, että minä olen vaikka riippuvainen jostakin toisesta ihmistä. Eli nyt sitten mä laitankin teille tuohon YouTube-klipin linkiksi, niin siinä oli esimerkki sitä, että kun vaikka sä menet lääkäriin, jos sä menet vapaaehtoisesti sinne lääkäriin, niin sä olet edelleenkin täysin riippuvainen siitä lääkäristä, mutta se on sun oma valinta. Eli se
kokemus siitä, että minä olen saanut valita, eli kun äiti kysyi pienenä, että syötkö porkkanoita vai syötkö omenaa, niin ihan sama mitä mä valitsin, niin lopputulos oli hyvä, mutta mulle tuli se sanotaanko illuusio siitä, että sain valita. Ja tämä on hyvä asia. Autonomia on hyvä asia. Me halutaan tukea sitä, ja sitä kautta me päästään taas iskemään sinne sisäisen motivaatioon. Ja viimeinen näistä kolmesta on sosiaalinen yhteenkuuluvuus. Eli meillä tuli tuossa luennolla esille se, että automaattisesti se vaikka, että sä pelaat lätkää tai oot jossakin ryhmässä tai joukkuelajissa, niin ei välttämättä tarkoita sitä, että sä automaattisesti koet kuuluvasi siihen ryhmään. Eli sosiaalinen yhteenkuuluvuus tarkoittaa sitä, että sä kuulut ryhmään, mutta myös tavallaan ryhmä kokee sinun kuuluvan heihin. Eli se on kaksisuuntainen juttu, ja me kaikki tarvitaan tätä. Ja nämä kolme, kun tapahtuu, puhutaan psykologista perustarpeista, ja nämä toteutuessaan on todennäköisempää, että se ihmisen sisäinen motivaatio on käytössä. Nyt sitten se, mikä näistä on havaittava, koettu pätevyys, autonomia ja sosiaalinen yhteenkuuluvuus, ne ei tule kaikille ihmisille samoista asioista. Eli nämä on kulttuurisitoutumattomia tai ei ole kulttuurista riippuvaisia. Nämä on kaikilla ihmisillä enemmän tai vähemmän, mutta ne lähteet, mistä joku, millä tavalla joku kokee autonomia, minkälaista on jollekin sosiaalinen yhteenkuuluvuus, mistä joku kokee pätevyyttä, ne on erilaiset. Eli me ei voida sanoa, että aina automaattisesti, kun joku tekee tällaista, niin se kokee, saa pätevyyden kokemuksia, vaan tärkeää on nyt vaan se, että ne on, hän kokee niitä pätevyyksiä. Ja nimenomaan se kokemus on tässä se oleellinen juttu. Tämä ei ole sinällä absoluuttista faktaa, että tämä ei mitata kelloilla ja mittanauhoilla, vaan kokemuksella. Niin kuin sanoin, jos liikunta-alalla ihmiset ei ole vielä tähän tutustunut, niin nyt on aika, tämä liikkuu joka paikassa. Ja tuossa videolla tuleekin sitten niissä YouTube-klipeissä, mutta jos ette katso sitä, niin se mikä tässä on mielenkiintoista ehkä muihin motivaatioteorioihin on se, että tämmöiset aikaisemmat niin kuin palkkioihin ja rangaistuksiin liittyvät motivaatiot, jotka sinällään on ehkä toiminutkin ja toimii ehkä edelleenkin tiettyyn rajaan asti, niin ne perustuu kuitenkin aika pitkälti siihen, että ihmisellä ei niissä tilanteissa ole valinnanvapautta. Kun me puhutaan vaikka lasten harrastustoiminnasta, niin tämmöiset palkkiot ja rangaistukset ei sinällään ehkä toimi niin hyvin, koska niillä lapsilla on se valinnanvapaus olla tulematta sinne treeneihin. Eli kyllähän niin kuin ihmisiä saadaan tekemään rangaistuksen pelolla niin kuin aika niin kuin hirveitäkin asioita, mutta se ei ole ehkä nyt tässä meidän yhteiskunnassa se mitä me halutaan tehdä, vaan me halutaan sitouttaa ne lapset vaikka nyt siihen urheilun pariin tai nuoret urheilun pariin, niin tämän teorian mukaan näiden kolmen toteutuessa se tapahtuu. Tuosta riippuvuudesta ja riippumattomuudesta mainitsinkin jo, se on mielenkiintoinen huomio, liittyy tuohon autonomiaan aika paljon. Ja tässä on pari klippiä. Toi ensimmäinen on sellainen kolmen minuutin juttu, joka on tiivistetty tästä alemmasta. Varsinkin tämä alempi, niin oikeastaan siihen tiivistyy tämmöinen itsemääräämisteorian ja sisäisen motivaation kulmakivet niin pitkälle kuin minä ymmärrän ne niin tällä hetkellä. Niin sanoisin, että se on ehkä selkein juttu tähän. Käy katsomassa, se on mielenkiintoinen. Mitä sitten motivaatioilmasto, eli miten tuo edellinen liittyy mihinkään, niin on se, että miten se valmentaja vaikuttaisi siihen motivaatioilmastoon, missä sitä urheilua tapahtuu. Eli motivaatioilmasto viittaa siihen psykologiseen ilmapiiriin, joka siellä treeneissä tapahtuu. Ja tässä on valmentajan rooli tosi merkityksellinen. Ja mistä me puhutaan, niin on tehtävä suuntautunut motivaatioilmasto ja tavoiteorientaatio, eli jolla me pyritään sillä, ja mä kohta näytän vähän tarkemmin, että mitä se on, niin
tavallaan ne hyödyt siitä on se, että urheilija kiinnittyy hänen omaan lajiinsa paremmin, joukkue ja harjoitteluryhmä toimii paremmin, me voidaan tukea urheilijoiden näitä psyykkisen taitojen ja reflektiotaitojen kehittymistä ja ennen kaikkea se kuuluvuuden tunnekin sit paranee. Mutta se, mikä tässä nyt on tärkeää sitten, niin on se, että ne valmentajat tietää näitä pedagogisia ja didaktisia ratkaisuja, että millä tavalla tätä hommaa tehdään. Eli paine tavallaan sen suhteen on kova. Nämä on tosi merkityksellisiä asioita, ja nämä ei välttämättä tule ihan tuosta noin vaan itsestään kaikille. Näitä pitää opiskella, ja niin kuin mä sanoin, että liikunnanohjaajatkin on syystä käyneet monta vuotta kouluun, että ne tietää sen homman. Ja niin kuin aikaisemminkin tuli esille, niin mitä nuoremmista lapsista on kyse, niin myös vanhemmat vaikuttaa siihen harjoitusilmapiiriin, eli semmoinen kuin Bronfenbrenner, toivottavasti sanoo oikein, bioekologinen systeemiteoria, kannattaa tutustua, niin tavallaan siihen liittyy se ajatus siitä, että lapsen kehitys tapahtuu aina sit siinä ympäristössä, missä hän on, ja mikä se lapsen ympäristö on, niin siinä on tavallaan ne ensimmäisellä tasolla, niin on kaikki ne tavallaan välittömät ihmissuhteet, joissa hän on. Eli valmentajat, kaverit, vanhemmat, opettajat. Mutta sitten taas seuraavalla tasolla, mitkä vaikuttaisivat siihen, että jos vanhemmat ei tule välttämättä valmentajan kanssa hyvin toimeen, ja siellä puolella on skismaa, niin se vaikuttaa automaattisesti taas sitten siihen lapsen toimintaan. Tai millä tavalla kotona puhutaan yleensä urheilusta tai nukkumaan menemisestä tai liikunnasta tai toisten kunnioittamista, vaikuttaa suoraan sit siihen, että minkälainen se lapsen harjoitteluilmapiiri on, miten se lapsi suhtautuu näihin asioihin. Eli jälleen kerran, valmentaja yksinään voi tehdä tai ohjaaja voi tehdä tiettyjä valintoja siellä tunnilla, treeneissä, mutta niin kuin pienempien lapsien kanssa niin vanhempien rooli äärettömän tärkeä, ja siksi toivonkin, että vanhemmatkin kuuntelis tämän jutun, olisi perillä näistä asioista. Ja taas olympiakomitea, lapsuus ja nuoruus ja huippu-urheiluvaiheen jutut, ilo, innostus, intohimo sitä lajia kohtaan, motivaatioilmasto on kriittisimmistä asioista siinä, että millä tavalla me saadaan ne lapset sitoutettua tähän näin. Ja tämä kaikki tavallaan lähtee siitä ajatuksesta, että me ollaan ensin ihmisiä, ja sitten vasta urheilijoita. Hyvä urheilija on hyvä ihminen. Ihmisenä kasvu vaatii, tai urheilijana kasvu vaatii ensiksi sen, että kasvetaan ihmisenä, ja ne lähtee näistä liikkeelle. Tähän mennään kakkosluennossa vähän tarkemmin, mutta olette nähneet sen täällä. Tehtävä suuntautuneen ja minä suuntautuneen, eli se on tavallaan sen tehtävä suuntautuneen, en sano vastakohta, mutta vähän... eri suuntainen tapa lähestyä tavoitetta, eli mistä niitä pätevyyden kokemuksia tulee hyvin nopeasti tehtävä suuntautuneessa, niin urheilija saa niitä onnistumisen kokemuksia siitä, että hän kehittyy omiin taitoihin verrattuna kuin minä suuntautuneissa, niin pointti on se, että hän voittaa suorituksella, ei ole niin väliä, mutta pääasia, että tulee ensimmäiseksi. Ja tähän tehtävä suuntautuneeseen ilmapiirimme pyritään nyt sitten niin, ohjaamaan sitä toimintaa. Täällä on tämmöistä kirjaa, mutta TARGET, target. Palataan kakkosluennossa siihen, että mikä on target-malli. Sellainen. Nyt on ikään kuin substanssiosuus takana. Mun kello näyttää 50 minuuttia kohta mennyt. Eli sen suhteen ei tarvitse ainakaan hidastella, mutta jokainen hyvä prosessi vaatii reflektion loppuun, niin keskustelua siellä, missä ikinä tätä katsotkin, tai yksinään, niin osaatko vastata, että mitä tarkoittaa psyykkisillä taidoilla? Eli ne on muun muassa ne Crespon jutut, eli niitä psykologisia taitoja, joita me käytetään niin kuin näissä psyykkisissä toiminnoissa. Mistä psyykkinen valmentautuminen koostuu? No, pääsääntöisesti niistä kahdesta, eli siitä ympäristöstä ja tekniikoista. Ja millainen on motivaatioilmaston merkitys urheilijan valmennukseen? Eli siihen liittyy sitten taas ennen kaikkea ehkä se tehtävä suuntautunut. Eli miten me tuetaan sitä urheilijan sisäistä motivaatiota, joka johtaa sitten siihen,
että niin kun jos 8-vuotias Veerakin menee jalkapallokentälle ja haluaa huippufutariksi, niin siinä on tunteja ja tunteja ja treeniä. Eli miten me tuetaan sitä sisäistä motivaatiota ja sitten semmoista henkistä kasvua sit siinä, että se Veera jaksaa treenata. No mun omia huomioita tätä prosessia tehdessä, niin mikä mulle oli, näin mä nyt sanon uutta, mutta tämän myötä niin ehkä vahvistui niin kuin se, että kuinka ne psyykkiset taidot, mulla oli ehkä aikaisemmin vähän epäselvempi, en olisi pystynyt yhtään psyykkistä taitoa kirjoittaa ylös. Toki tiesin, että noi on olemassa tollaiset sanat, mitä täällä oli, mutta en olisi välttämättä tosta noin, vaan osannut sanoa, että nämä on psyykkisiä taitoja. Ja sitten se, että niin kuin sanottu, että kuinka paljon suomalaisessa urheilussakin käytetään aikaa niihin fyysisiin treeneihin, kuinka paljon psyykkisiin treeneihin, niin herää kysymys, että voitaisiko me sitä psyykkistä harjoitteluakin tehdä enemmän. Ja nyt niin kuin ehkä tietyllä tavalla jopa positiivinen asia tai kannustava asia on se, että kuinka tärkeä se ympäristö kaiken kaikkiaan on. Eli että psyykkinen valmentautuminen, ja tämä nyt ehkä vastaa niihin ihan ensimmäisiin kysymyksiin siellä alusta, että 90%, jos on psyykkistä valmentautumista, niin kuinka paljon siihen käytetään sitten aikaa. Mutta se toinen, että kaikki on psyykkistä valmennusta, niin se ehkä viittaa enemmän siihen, että se normaali harjoitteluympäristö on sitä psyykkistä kehitystä tukeva. Ihmisenä kasvu ja urheilijakasvu, eli me kasvetaan ihmisenä, jonka seurauksena me kasvetaan urheilijana, ja minkä mä haluaisin nyt nostaa tälleen nyt niin kuin alaa opiskelevanakin, mutta ihan kaikille muillekin se, että ohjaajilla ja valmentajilla, etenkin siellä lasten kanssa toiminnassa, niin tosi tärkeä rooli, ja no, tarviiko olla virallista pätevyyttä, ei välttämättä tarvitse olla paperia kädessä, mutta pitää olla näistä asioista tietoinen, ja vanhempina, niin jos pystytte yhtään vaikuttamaan siihen, että minkälaiseen toimintaan mukaan, niin lajivalintoja ei tarvitse tehdä 5-vuotiaana, mutta motivaatio-ilmastovalintoja ehkä pitääkin ja voi tehdä ja kannattaa tehdä. No mä sanoin, että kirjoita luennolle tavoite ylös, niin tuossa kakkosluennolla mennään vähän tarkemmin tämmöisen GRIP-prosessiin, mutta hyvin nopeasti, niin kertaa nyt vaikka, jos sulla on kaveri siinä vieressä, niin kerro hänelle, että mikä sun tavoite oli tälle luennolle. Tuliko tämmöisen oppimisprosessiin sulle mitään uutta? Minkälainen luento tämä oli? Minkälaisia ajatuksia heräsi? Löytyykö mitään semmoista, mihin voisit niinku purautua syvemmälle näistä aiheista ja sitä kautta syventää omaa osaamistasi. Jos sä mietit omaa toimintaa, mikä ikinä rooli sulla on, niin peilatessa noihin luennolla esille tulleisiin asioihin, niin miten sä toimit? Tai nyt jos teitä on useampi siinä kuuntelemassa, niin kaverit kertokaa toiselle, että miten Ville siellä luokan perällä, niin miten Ville toimii ohjaustöissä. Ja nyt jos teillä olisi, tämä on aina hyvä treeni tällainen, niin jos kaikki olisi mahdollista, teillä on taikasauva, joka mahdollistaa ihan kaiken, niin mitkä kaksi asiaa sä muuttaisit omassa toiminnassasi tämän luennon teemojen mukaisessa toiminnassa? Eli jos ihan mikä vaan olisi mahdollista, niin mitä muuttaisit omassa toiminnassasi? Ja nyt kakkosluentoa varten niin tehdään vielä tämmöinen keep doing, start doing, stop doing, eli tämmöinen jatkosuunnitelma. Mikä onnistui hyvin? Mitä jatkat tekemistä? Minkä tekemistä jatkat kakkosluennolle tai yleensäkin toiminnassa ohjaajana liittyen noihin edellisiin kysymyksiin? Mitä voisit kokeilla? Mikä olisi semmoinen asia, mitä voisit kokeilla ihan treeninä? Ja mikä on nyt sellainen asia, mitä et enää koskaan ikinä tee? Vaikka harjoituksia suunnitellessa. Mun nimi oli Ökö Heikkala, tai on edelleenkin Ökö Heikkala, mut löytää Twitteristä tuosta osoitteesta. Jos haluat nämä luentoslaidit, niin alppielvis@gmail.com on mun siviiliosoite. Ota yhteyttä, mä mielellään kuulen luennosta palautetta, ja milloin ja missä ikinä katsotkin tätä, niin hyvää ja oikein iloista päivänjatkoa, ja käy keittämään kuppi kahvia ja mä rupean kohta nauhoittelemaan sitä kakkosluentoa. Mennään tuonne psyykkisten taitojen harjoitteluun, niin
Se on sitten seuraava juttu. Kiitoksia. Moido.